Johanna, osaatko kertoa mulle, mitä tehdään pullamössöä? Jos me kerran kuulutaan pullamössö sukupolveen, niin meidän pitäisi sitä valmistaa tätä. Mä oon itse asiassa saanut paljon pullamössöä, kun mä oon ollut pieni. Mun isoäiti ja isoisä luonut. Okei. Siis Mä oon saanut kerran. Ihan vaan siis... Pannaan siis ihan biittejä tänne kahviin sekaan. Okei. Siis tänne kahvin sekaan pullaa. Sitten ne pitää antaa pehmentyä silleen, että ne voi muussata lopuksi sinne. Mut siis koet sä, että sä oot itse pullamössö sukupolveen? Mä oikein silleen sen takia, että tää on mulla aika vieras laji. Mut siis mä muistan oikein hyvin 90-luvulla, kun kasvoin aikuiseksi, oli suuri lama ja mun sukupolvi ei kerta kaikkia voida saada töitä. Ja sitten mua alkoi ärsyttää puheet pullamössö sukupolvesta, kun Sailas ja kumppanit puhu meistä pullamössöjenginä. Vaikka itse asiassa niin kun meillä oli tarjolla aika vähän. Ja sitä paitsi mun mielestä on Sailaksen lapsuuden herkku eikä mun. Kyllä, koska siis tavallaan tää mun isovanhempien lapsuuden herkku ja mun vanhempien lapsuuden herkku, jota mä sain pienenä niiden muistojen pohjalta maistella. Itse asiassa jos mä identifioisin itse, mikä sukupolvi mä oon, niin kyllä mä nyt ennemminkin olisin reilun kaupan lattesukupolven edustaja. Voisitko muuten tehdä cappuccino? No kyllä kai. Se olisi meille paremmin. Niin. Hei, nyt tää antoi meille toisessa blendiksi, onko tää nyt oikein? Eihän me edes osata tehdä tätä. No en mä tiedä, kuuluuko tähän maitoa? Ehkä, kyllä varmaan. Mä voisin kuvitella. Noin, nyt mä laitan maitoa tänne. Sitten täällä on tällaisia... Tätä on tosi hankala syödä. Okei, mutta täällä on tällaisia pullaklönttejä. Onkohan tää... Mä pelkään, että mulla on liikaa kahvia tässä. Mun mielestä tää todistaa sen, että ei me olla pullamössö sukupolveen. Sitä paitsi minun nuoruudessani pullamössöön pantiin puolet petäjäistä. Ai niin, mutta nyt mä tiedän mikä olisi suurten ikäluokkujen argumentti tälle. Me ei osata tehdä tätä, koska meille on tehty kaikki valmiiksi. Se joku on tehnyt valmiiksi meille sen pullamössön silloin aikoinaan. Okei. Mutta mun mielestä tää ei näytä kuitenkaan ihmisravinnolta. Jos tähän nyt yrittää saada tämmösen eurooppalaisen näkökulman, niin musta tuntuu, että se oikea pullamössö sukupolvi, joka on enemmän näitä suuria ikäluokkia, ne ei oo sillä tavalla kasvanut eurooppalaisuuteen kuin me, jotka ollaan enemmän tätä reilun kaupan lattesukupolvea. Eli pulla pullana ja latte lattena ja raaka-aineet reilusta kaupasta. Kyllä.